Noniin, tervepä terve! Meikäläisen nimi on Jonttoloks ja tervetuloa uuden videopariin. Tää on video YouTube-vlog päivä 37. Eli siis pian lähellä, onneksi. Juu, sit kun nämä tavoitteet on saatu tehtyä, niin mä jatkan jotain muuta videoita sitten tehdä. Juu, tänä tarkoitus taas on taas mennä jossain kohtaan tätille. En tiedä milloin, et niin. Heti kun mä oon saanut yhden jutun taas tehnyt ja nämä videot tehty, kännykkävlogit ja editoitu ja renderöity ja niin sitten kun on laitettu lataamaan, niin sitten voitaisiin pikkuhiljaa lähteä. Voi sitä Red Raidia ennen pelistriimata ehkä. Taas. Joo. Kyllä. Tehdä pelivideoita. Kiin. Et, joo. Ei mene kauan, kun mun netti aikaa menee umpeen. Mulla menee ensi viikolla umpeen. Tädini mukaan, että mä olisin ollut viime kesänä uimassa niiden kanssa, mut mä muistelisin, että mä en ollut kertaakaan uimassa. Mä otin noin pankkikortin pois tuolta suojakuoresta, ettei mene piloille niin kuin ennen. Et joo. Ai auto, että täällä pysyy koko ajan 4G, mutta tuolla kämpillä ei pysy ollenkaan. Vaikka mulla on oma netti, niin ei silti. Tai siis tää oma puhelimen liittymä netti. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro.